Samarussa, moi! Katsotaan, ne on satanut. Käytiin vähän ajanomassa tuossa pyörillä. Pyöräyksessä autoilla rataa ympäri. Tasotettiin pikkasen. Lämmitellään pari kierrosta tuosta. Uudet kahvat on, että en tiedä yhtään minkälaista on ajaa sitten. Uusi takarengas, ei saa nähdä.
tässä uudestaan. Let's go. Asia kunnossa. Thank you.
tämmönen tällä kertaa. Nyt täytyy lähteä hakemaan emäntää jostain, niin tällä kertaa ei aio tähän, mutta tää oli hauska ajaa tällaista niinku kaksin tota ajoa tossa. Meni ihan hyvin mun mielestä.